Hei, minä olen Mustavähäki 28-vuotias maanviljelijä. Hei, minä olen Mariana, 25-vuotias maanviljelijä. Jokaisella ihmisellä on oma käsityksensä siitä, millainen tulevaisuus meitä odottaa. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että kaikkea voitaisiin ennustaa. Siksi haluamme kertoa pari faktaa vuodesta 2020. Vuonna 2020 kaikilla on kiire, joten ihminen on oppinut tekemään kaiken nopeammin. Vaikka kommunikointi on edistynyt huimasti, eivät puhelimet toimi vieläkään. Soitetaanpa Sirkkis. Henkilöä ei löydy. Sirkka-Liisa Anttila. Soittaa Timo Soini. Voi perkele! Maatilan koneet toimivat itsenäisesti, mikä helpottaa työskentelyä. Minun ei ole ikinä tarvinnut miettiä sitä, miksi halusin maanviljelijäksi. Ilma on puhdasta, työtä saa tehdä omilla ehdoilla ja koti on aina lähellä. Kaikki asiat olisivat ihan hyvin ilman yhtä pientä ongelmaa. Ruoka on loppu. Ylikansoituminen on johtanut siihen, että ruoka ja vesi ovat öljyäkin arvokkaampaa. Suomessa ruoan tuottaminen on lähes mahdotonta, koska viljelijälle ei jää mitään käteen, ei edes kunnolla ruokaa. Kukaan ei enää halua ryhtyä maanviljelijäksi. Olen jäänyt yksin, ja siksi kysynkin tänään ensimmäisen kerran, miksi halusin maanviljelijäksi. En keksi enää mitään syytä jatkaa, ja tämä on testamenttini maailmalle. Olen loppu, enkä ehkä enää jaksa. No että kai te nyt luulette nämä meidän sankarit näin helpolla luovuttaa. Kahtokaa nyt. Tuossa ne nyt menee taas töihin. Soitetaan Timo Soini. Voi perkele! Se taisi mennä vissiin Viron puolelle se puhelin. Se oli hyvä muuten, mutta tuli kuolema lopussa. Ei tapeta sua.